suoraan vaan kimppuun. Aika tämmönen rukiisen makunen. Ei oikein lähe. Laimee, vetinen. Kai tää jossain yhteydessä vois mennä. Ei nyt ihan oikein tässä. Ei. Vettä sataa ja... En tiedä. Tää on ehkä sellainen 1.5/5. Ei tää niinku kovin korkealle tää yllä. Joo joo. Hei, nautsa tajulasta. Mitä sillä? On me viini. On Faustino tässä näin. On hyvä viini. Otetaan sitä. Faustino korvaa huono bissen. Tää Urhaahan oli vittu jossain tossa vittu artikkelissa niin myydyimpien oluiden joukossa top nelosessa. Pitkälti varmaan hinnasta syy. Tai hinnassa syy. Oo joo. Ei tätä kyllä mauntakia varmaan juu.